lastentarhoja ja leikkipuistoja on viimeisen vuoden ajan villinyt tämmöiset kaverit. Hevisaurus, tervetuloa. Herra Hevisaurus ja idean isän bändin perustaja Mirka Rantanen. Kiitoksia. Räyh! Räyh! No, niin anna mullekin nyt vielä se ylävitonen. Räyh vaan! Räyh kaikille! Kaikki fanit tietävät jo, että Hevisaurukset, Hevisaurus-bändi ja Herra Hevisaurus sanoo aina räyh. Herra Hevisaurus, miksi dinosaurukset pitävät heavy-musiikista? No se varmaan on suoraan verrannollinen siihen, että heavy-musiikki on raskasta niin kuin hahmotkin. Että ei tässä hirveän kevyitä kavereita olla. No ei, siltä ei todellakaan näytä. Mirkka Rantanen, sä oot tämän idean isä, ehkä pikkusen myös tämän Herra Hevisauruksen isä. Mistä tämä idea lähti liikkeelle, että lapsille nyt sitten heviä raskaissa asuissa? No kyllä se lähti aikoinaan tuolta Frebelin palikoiden konsertista, missä olin omien lasten kanssa katsomassa keikkaa ja rupesin miettimään, että onpas äijillä hyvät työajat, että saavat päivisin soittaa keikkaa, että miten jos itsekin alkaisi tekemään niin kuin lasten musiikkia ja lasten keikkaa, mutta sitten, että sillä tavalla, että siihen yhdistäisi jotkut hahmot mukaan ja soittaisi vielä heviä, jota oli soittanut niin kuin, ja soitan edelleen vuosikausia, niin yhdistäisi tämmöiset hahmot ja heavy musiikki, mutta lapsille. Ja siitä oikeastaan sitten lähti idea siitä, että ruvetaan tekemään tällaista, kunnes sitten löysin nämä kyseiset hahmot ja alettiin heidän kanssaan sitten vähän treenaamaan. No siellä Fröbelin palikoilla esimerkiksi tätä rockia, niin se ei ollut mitään kesyä rockia, vaan siellä saatiin kanssa sanomaa sitten monenlaista esille, niin saadaanko tässä lastenhevissä kanssa samalla tavalla, niin että se ei kalpene aikuisten heville? Joo, ei todellakaan kalpene, että kyllä se on, niin kuin, se on tehty ihan samalla yhtä laadukkaasti ja hyvin kuin aikuistenkin heviä ihan samalla tavalla, että tosin sanotukset on niitä lapsille suunnattuja sanotuksia ja siellä on sitten sanomaa ihan lasten arkipäiväisistä touhuista tai sitten tämmöistä fantasian maailmoista, mutta kyllä niissä varmasti sanomaa ainakin lapsille, että jopa aikuisille. Aikuiset on löytänyt tämän sanoman, että yrittänyt sillä tavalla tehdä näitä sanoja ja juttuja, että siinä on myös aikuisille vähän jotain. No katsotaan ja kuunnellaan tähän väliin, minkälaista sanomaa on. Meillä on kappale Saurusarmeija tulossa. Selvä. Konsertin näyttää bändi tää meiningin. Milloin ja missä vaan voit tulla marssimaan. Me voimme johdattaa sut No siinä Jone Nikulalle näytettiin tyllysti kämmentä ja asia ei ollut sinne. Mutta lapsilla on asiaa näille keikoille. Minkälaista heavy-yleisöä on, ovat lapset? No he ovat kyllä erittäin hyvää heavy-yleisöä ja ovat ihan samalla lailla mukana kuin aikuisetkin. Et ehkä aluksi ovat hieman ujompia, ettei uskalla he ihan heti lähteä sitä nyrkkiä nostamaan ilmaan. Mutta kyllä he sitten aina siinä muutaman biisin jälkeen innostuu ja alkavat sitten olemaan mukana. Että ehkä ei niin paljon lähde semmoista ääntä ja möykkää kuin aikuisyleisöstä, mutta heillä on niin kuin oma tyylinsä, että he vähän aika katsovat silleen niin kuin ihmeissään ja biisien välissä. Eikä aina oikein muista taputtaakaan, mutta ei sillä ole mitään väliä. He ovat kuitenkin niin kuin aidosti kiinnostuneita siitä ja se on niin kuin siinä hienointa. Vai mitä sanoo Herra Hevisaurus siinä keulilla, kun olet? No kyllä ne kovasti on tähän mennessä tykännyt kaikesta, mitä me tehdään.
Mutta kysymyshän on siitä, että kun musiikissa on voimaa, niin se varmaan perustuu siihen alkukantaiseen meininkiin, että siitä rytmistä kun ottaa kiinni, niin sen tietää kaikki. Ja lapset siihen reagoi kaikkein voimakkaiten, ja meidän musiikkihan on vahvaa ja rytmikästä. Herra Hevisaurus, mua ainakin pikkasen hämmentää tämä herra Hevisaurus. Mulla on vähän vaikea niin kun lähestyä, koska vähän pelottaa tuonne niin kun toi ihan koko ajan muuta. Mutta miten lapset, suhtautuuko ne välittömästi teihin? Miten ne lähestyy teitä? Kyllä ne tulee luokse kaikki ja tykkää kovasti, mutta sitten on ihan semmoisia, miksikä niitä sanotaan, kun ne on niin kun näin pieniä. Vauvoja kun ne on. Niin kuin vähän niin kuin mekin. Tarpeeksi lähelle kun menee välillä, niin sitten ihan kamalasti ne muuttuu semmoiseksi punaisiksi ja rupeaa sirkumaan ja kauheasti. Se on varmaan sitä intoa vaan. Onko se into? Joku puhuu itkemisestä jotain. Varmaan se on sitä myönteistä intoa, mutta lapsia ei siis pelota tämä, jos jotain aikuista saattaa vaikka vähän säikäyttää. No ei hirveästi, että ihan aika moni on nykyään rohkea ja sitten kun on nähnyt keikoilla ja nähnyt hahmot jo aikaisemmin, niin uskaltavat tulla jo heti niin kuin kättelemään tai halaamaan, mutta silloin tuossa alussa huomasi, että kun tehtiin ensimmäisiä keikkoja, että silloin oli semmoista pientä jännitystä, kun he näkivät ensimmäisen kerran hahmot livenä, niin siellä sitten aina vähän siellä vanhempien takana kyyristeltiin ja kurkittiin, että uskaltaisiko, ja sitten sille tuli tämmöisiä hienoja, että he nopeasti juoksivat aina jonkun hahmon luokse ja nopeasti halasivat äkkiä takaisin sinne vanhempiin. Mirka, sä sanoit, että sä olit hevimies myös ennen tätä projektia. Miten voi kunnon hevimies tehdä myös lasten musiikkia? Niin, ettei katuuskottavuus kärsisi. sanotaan näin kahden lapsen isänä niin, ja kohta 40-vuotiaana, niin ei oikeastaan enää ajattele sillä tavalla, että katuuskottavuus kärsisi. Että tässä on kuitenkin silleen tehty aika kauan sitä juttua jo siellä. Ja jos se nyt jonkun mielestä sitten kärsii siitä, niin ei sillä oikeastaan mitään väliä. Että kuitenkin sitä on muusikko ja haluaa tehdä semmoista muusikon työtä. Ja tämä tuntuu niin kuin tosi hyvältä tehdä, että tämä saa kuitenkin soittaa heviä, mutta niin vähän erilaisessa ilmapiirissä välillä. Ja sitä paitsi just nämä työajat, että niin kuin mistä mainitsin, niin nyt saa soittaa niin kuin kello 15 päivällä sen entisen yhdeltä yöllä sijaan, että sehän on ihan makeeta. Oliko sulla? No siis lähinnä se, että kun katsoo nyt, että tämähän on niin kuin nyt tuntuu ihan itsestäänselvältä ja loistoidealta. Lapset on aina rakastanut dinosauruksia. Miten se on mahdollista, että se oivallus saattoi niin kuin lähteä, että se on just hevi ja sitten dinosaurukset? No se oli ihan itse asiassa semmoisesta tämmöisestä jutusta, kun mun poika katsoi vuosia sitten semmoista vanhaa levyn kantta, minkä mä olin tehnyt joskus 80-luvun lopussa. Ja se kysyi multa, että tehtiinkö nämä silloin, kun oli dinosauruksia, se levy. Silloin mä tajusin, että jes, ilman muuta. Silloin mä tajusin, että mä oon itse asiassa muinaisia ne 80-luvulta, mutta sit myös, että hevi ja dinosaurukset, se on aivan loistava yhdistelmä. Pitkätukkaisia dinosauruksia. No, tajusko levyyhtiö myös ihan saman tien, että tämähän on loistava yhdistelmä? Todennäköisesti, koska aika nopeasti kuitenkin sopimusta tarjottiin, että varmasti sitten ymmärsivät. Mihin suuntaan tätä nyt kehitellään sitten? No, nyt on tietysti kehitellään Eteenpäin, joo. Että teitä on tuotteistettu. Tuotteistettu joo, aika paljon on tietysti ohjeistuotetta ja on tietysti on limpparia tullut ja on kaiken näköistä ja tullut, että niin kuin pienessä ajassa on hirveästi tapahtunut tuotteistamista ja nyt ollaan sitten tietysti ulkomailta ollaan hirveästi kiinnostuttu tästä koko hommasta, että kuitenkin silleen niin uniikki homma, että sieltä on, ja johon me ollaan Unkarissa julkaistu levy, Hevisaurus-levy, jossa on unkarilainen laulaja laulamassa nämä kyseiset samat kappaleet, mutta unkariksi. Ja pikkuhiljaa sitten katsotaan, että jos tuolta muualtakin tulisi sellaisia, että herra Hevisaurus tosin osaa aika montaa kieltä, että hän kyllä pystyy olemaan aika monenkin levyn noista. Että yllättävää kyllä, että hän osaa niin montaa kieltä noin nuoreksi. Se on ihan totta, kun ei oikein itsekään ymmärrä, mitä niin puhuu. Jotkut väittää, että hyvin menee. No hyvin tuntuu menevän. Jos me päästetään yleisö katsomaan uutisia ja ruvetaan miettimään, että millä... Ei me mennä uutisiin, kun me mennään toisiin lapsia kiinnostavaan aiheeseen, karkkiveroon. No niin, saat aina kartalla. Sanotaan räyh. Onko täällä pähkinöitä? Räyh! Joo, räyh. Kiitos! Nam, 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 on kyllä todella hyvä.